sitten meidän Siiri kertoo vähän uusia asioita esimerkiksi liittyen siihen, miten WhatsAppia voisi hyödyntää. Mika Ryynänen tulee kertomaan meille erilaisista raportointeihin liittyvistä asioista ja hausta ja myöskin sitten uusista toiminnoista. Eli tämmöisellä niin kuin agendalla mennään kaiken kaikkiaan eteenpäin, mutta nyt ensimmäisenä tosiaan Kukkosen Mika ja Ryynäsen Mika tulevat puhumaan jakeluun liittyvistä asioista ja sillä me lähdemme nyt sitten liikkeelle. Kiitos vielä, että olette kaikki mukana tässä palaverissa ja ei mitään muuta kuin tästä sitten eteenpäin. Mika ja Mikat, olkaa hyvä. No niin, täällä Ryynäsen Mika, kiitoksia Jari. Otetaan tästä jako päälle. Noin. Eli asiakkaalta on tullut toive tämmöisestä niin sanotusta noutonipusta. Eli ideana on tehdä nippu, joka voidaan jättää esimerkiksi lehden toimituksen tuulikaappiin ja asiakas voi sieltä itse käydä hakemassa tämän kyseisen lehden siitä nipusta. Ja miten se sitten saadaan hoidettua koko tämä meidän varhaisjakeluprosessin läpi niin, että se kyseinen nippu ei mene, tai kyseinen lehti ei menekään sitten asiakkaan kotiin enää, vaan se tulee sitten suoraan sinne lehden esimerkiksi toimistolle. Ja mä näytän, miten se käytännössä nyt taikatilauksessa hoidettaisiin. Niin asetusten kautta me hallinnoidaan tämmöisiä nippuja ja mihin ne menee. Niin meillä täällä varhaisjakeluosiosta löytyy tämmöinen kuin varhaisjakelun reitit. Eli nyt kun me haluttaisiin tehdä tämmöinen tietty nippu, eli paperikasa, joka toimitetaan tiettyyn paikkaan, niin ekanakin me kerrotaan, että mikä sen kyseisen nipun numero on. Mä oon ottanut tämmöisen numeron, ihan keksitty numero voi olla 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja mä oon kertonut, että se menee tämmöiselle reitille. Tämä on ihan tämmöistä vakiotietoa, mitä me varhaisjakelussa käytetään. Ja sitten minä olen tehnyt tänne vakionippuihin, vakioniput-osioon, ja mä oon tänne vielä tehnyt niin tälle kyseiselle nipun numerolle niin niput. Näitä vakionippujahan me tehdään, että näillähän esimerkiksi ne just toimistolle tulee se 50 kappaletta tai 100 kappaletta joka päivä tai R-kioskille menee tietty määrä. Mutta nyt erona on se, että mä annan lukumääräksi 0, eli tähän nippuun ei kuulu yhtään lehteen. Ja nyt sitten asiakaskortilla, otetaan täältä joku ihan satunnainen henkilö, vaikka Virtanen, eli ollaan meidän demoympäristössä, kaikki data on keksittyä, ja me huomataan, että hänellä on täällä 2 kestotilausta, Virtanen Mimi-nimisellä henkilöllä, mä otan toisen tuosta vielä peruuta, niin se ei nouse tähän listalle. Laitetaan katkaisupäivä sinne vaikka tuohon lokakuun alkuun, näin, ja sitten mä otan sieltä sen toisen tilauksen, käydään katsomassa, että miltä se näyttää. Eli se näyttää hyvältä, että 26.3. alkaa ja 25.3. päättyy kestotilaus. No nyt tämän Virtasen Mimin tietoihin, niin täältä löytyy tämä pakotettu nippunumero, niin tänne mä käyn laittamassa sen kyseisen nipun numeron, mikä mä sinne asetukseen tein. Ja tätä käytetään nyt niin tämmöisenä niin sanottuna noutonippuna. Ja nyt mä tallennan kyseisen henkilön tiedot, ja nyt meillä on se pakotettuna nippunumero tämä. Se pakotettuja nippunumeroita te olette käyttäneet. Ja nyt kun mennään tekemään postituslistaa, valitaan lehti ja näytä tilaukset. Ja sitten ohjelma hetken aikaa rullaa, näyttää tilaukset ja sitten mä teen postitusajo. Eli ihan normaalisti postitusajo. Kestää ihan hetki ja sitten mennään katsomaan postitusta, eli postitusten haku. Ja nyt mä otan tästä ihan kaikki hae. Ja nyt täältä mä haen sitten ihan Windowsin ominaisuudella, että nouto-sanalla. Niin nyt mä löydän täältä Virtasen Mimin, ja hän kuuluu tämmöiseen kuin noutonippuun. Hän kuuluu varhaisjakeluun, mutta hän ei mene normaali varhaisjakelun nippuun, vaan hän menee tämmöiseen noutonippuun. Ja tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että Ratamestarikatu 13B:hen ei mene lehteä, vaan se lehti menee noutonippuun. Ja se noutonippu toimitetaan sitten sinne esimerkiksi lehden toimistoon, mihin ollaan haluttu. Ja nyt meiltä löytyy täältä tämmöinen kuin noutoniput painike vielä, niin tätä kun mä klikkaan, niin mä saan tämmöisen listan niistä henkilöistä, jotka siihen noutonippuun kuuluu. Ja
halutaanko tämä sitten tulostaa tai halutaanko vähän eri muodossa, niin se on sitten sen ajan asia, että miten se otetaan ulos. Mutta nyt Virtanen Mimi löytyy noutonipusta ja hänen osoitekin näkyy tässä ja hän käy sitten sen lehden hakemasta sieltä lehden toimituksesta siitä kyseisestä nipusta. Eli tämmöinen ominaisuus on ihan suoraan käyttöön otettavissa tuolta asetusten kautta, kun laittaa vain nipun, luo sen kyseisen noutonipun, niin pääsee eteenpäin. Näin, kiitoksia Jari. Noin, kiitoksia Mika tästä esityksestä. Ja tosiaan nyt sitten seuraavana puhutaan jakelusta, niin tietysti digitaalinen jakelu. Tässä puhuttiin siitä fyysisestä jakelusta, mutta kun puhutaan digitaalisesta jakelusta, niin silloin tietysti maksumuuri ja siihen liittyvät asiat ovat oleellisia. Ja nyt Kukkosen Mika kertoo meille vähän lisää tästä asiasta seuraavassa puheenvuorossa. Ole hyvä, Mika. Tervehdys kaikki. Ensimmäinen kysymys, että näette nyt jakelu-nimisen slaidin siellä, eikö näin? Ja tässähän taustaa nyt on ollut nyt se, kaikki tietää, että nyt 1.10. Posti korotti hintoja ja hinnankorotus on lyhyessä aikavälissä, niin kun niitä on useampia tapahtunut ja varmaan tulevaisuudessa tapahtuu kanssa, niin sitten näitä erilaisia jakeluratkaisuja mekin täällä mietitään. Eli ollaan keskusteluissa, tai meillähän on toteutettu, olisiko 4 varhaisjakeluyhtiön kanssa eri alueilla, niin jakelua ja sitten on keskusteluja alueellisesti niin jakeluyhtiöiden kanssa ja näistä sitten kerrotaan myöhemmin, jos uutta on. Mutta tarkoituksena tosiaan, että tästä jakelun hintaa voisi saada laskettua. Ja äsken Mikahan kertoi tuosta yhdestä vaihtoehdosta, eli siitä, että ne tilaajat, jotka haluavat noutaa lehden toimituksesta, niin voisi sen tehdä. Mutta varmaan se pitkäaikavälin ratkaisu sitten kuitenkin on niin kuin tämä digitaalinen jakelu, ja siihen on 2 vaihtoehtoa meillä, tai mitä me tuetaan, niin maksumuuri ja näköislehde. Ja käydään ensin näistä tämä maksumuuri. Maksumuuri on siinä mielessä niin kuin yleisempi, se ei ole pelkästään mediaan sidottu asia. Kyse on siis niin kuin digitaalisten tilaajapalveluiden jakelusta ja sitten asioinnista siellä, sen tilauksen hallinnasta. Molemmat tarvitsevat maksumuuria, ja maksumuuria on siis median lisäksi käytössä, voisi ajatella vaikka kuntosaleilla. Se on aika konkreettinen se maksumuuri siellä, että ei pääse ovesta sisään, ellei pysty sitä tilaajastatustaan osoittamaan. Ja on sitten paljon muutakin tilauspohjaista palvelua, vesi, sähkö, autopesu ja parturi-kampaajan palveluja, tällaisia on. Mitä on yhteistä tällaisen maksumuurijärjestelmän, että niissä on suuri määrä volyymi kuluttaja-asiakkaita, että B2B:ssä maksumuureja ei oikeastaan ole käytössä samassa mielessä. Ja erilaisia tutkimuksia koitin tässä tuoreimpia löytää. Data elää aika nopeasti, mutta kyllä nyt voi aika suurella varmuudella sanoa, että digitilauksista valtaosa lehtien digitilauksista, median digitilauksista tulee maksumuurin kautta. Se mikä osuus se tarkalleen on, niin se vaihtelee sen median tyypin mukaan, että valtakunnallisessa mediassa varmaan Helsingin Sanomissa on tosi iso osuus digitilauksista maksumuurin kautta, paikallisessa medialla pienempi, mutta jos sitä ihan lähtee ajattelemaan, niin mitkä ne vaihtoehdot digitilauksille on, ellei ne tuu siitä kun käyttäjä tulee juttua lukemaan ja huomaa, ettei sitä saa lukea maksamatta, niin vaihtoehdot sille on aika vähäisiä. Tietenkin voi olla jotain markkinointikampanjoita, mistä sen digitilauksen voi aktivoida tai suoraan tilata, mutta kyllä toi on osoittautunut parhaaksi tavaksi tuo, että on jonkunlainen teaseri siinä, mitä saa nähdä, ja sitten vasta maksun jälkeen niin aktivoidaan tilaa. Mä olen itse asiassa tällä alalla aika tuore, että olen vasta puolisen vuotta tässä ollut töissä. Te tiedätte kaikki tämän alan toiminnat paljon paremmin kuin minä, mutta tässä on nyt kuvattu tällainen best practice maksumuurin käyttö median myynnissä, niin siinä on niin kuin 6 vaihetta, eli se ykkösvaihe on toi mistä äsken sanoin, eli se lukija
tulee siihen maksumuuriin, ja joka sanoo sitten, kertoo, että vain tilaajille aineistoa. Ja sitten siinä täytyy olla jonkunlainen CTA, sanotaan call to action, eli joku tilaa painike, että tästä painat, niin pääset eteenpäin. Ja se on se konversion niin kuin ensimmäinen vaihe, että se henkilö sitä tilaa-painiketta klikkaa. Pieni osa sen tekee, mutta siitä kaikki lähtee. Ja sitten sen jälkeen mennään tilauslomakkeelle, jossa sitten ne tilauksen yksityiskohdat, että otatko tämmöisen edullisen tai ilmaisen koetilauksen vai kestotilauksen, ja mielellään tuossa tilauslomakkeella pitää olla sitten maksuvaihtoehtoja erilaisia. Jatkuva luottokorttivelotus on varmaan se mihin suuntaan ollaan menossa. Aina kestotilauksilla jatkuva luottokorttivelotus on varmaan se tulevaisuuden suunta. Määräaikaisilla se on sitten varmaan maksupalvelu, verkkomaksupalvelu, että kerralla maksetaan sitten se oikeus. Ja tärkeää on tuossa vaiheessa 4, että ne oikeudet siihen mediaan tulee sitten maksumuurissa heti. Ne ei saa olla pitkää viivettä siinä kun on sen tilauksen tehnyt, että sitä pääsee lukemaan. Ja siitä se tilausjakso alkaa. Ja tilausjakson aikana niin sitä kuluttajaa pitää jollain lailla herätellä myöskin, että sieltä pitää saada jotain analytiikkaa, että onko niitä tunnuksia oikeasti käytetty. Jos niitä ei ole, niin sille voisi laittaa jotain herätä viestejä. Yleensä siinä on sähköpostilupa siinä vaiheessa, että meillä on tällaista sisältöä ja näin. Ja että se ei siinä tilausjakson aikana vaivu niin kuin tavallaan tule tällaista, että se unohtaisi sen tilauksen. Ja tullaan sitten siihen vaiheeseen 6, joka on ehkä se kaikkein tärkein tässä, eli kun se ilmainen tai halpa kokeilujakso on päättymässä, niin siihen tilaajaan pitää jollain lailla olla yhteydessä, jotta se uusisi sen tilauksen. Mitkä se paras yhteydenottotapa on, niin siinäkin on varmaan vaihtelua mediakohtaisesti. Jossain se voi olla puhelin, mutta sanoisin, että nuoremmille ikäluokille niin eivät ne niin kuin puhelimeen vastaa. Et sitten semmoinen esimerkiksi joku kaksisuuntainen SMS voi paremmin toimia, jossa vastataan vaan kyllä, ei, että haluanko jatkaa, ja siinä kerrotaan ne tarjouksen yksityiskohdat. Mutta toi 6. vaihe tosiaan vaatii sitten sen, että saa sellaisen raportin, tilausjärjestelmästä saadaan raportti, että kenellä se tilaus on päättymässä, jotta pystytään noita yhteydenottoja tekemään. Tämä on tämmöinen inbound-tyyppinen putki, mitä yleensä sitten B2B-puolella puhutaan inbound-myynnistä, eli tässä kohtaa oikeastaan aktiivisen myyjän vaihe on vaan tuolla vaiheessa 6, ja se voi olla vasta sen jälkeen, kun se on se tilaaja naputtanut siihen tekstiviestiin, että kyllä, olen kiinnostunut, niin sitten ehkä hänen voidaan ottaa puhelimitse yhteyttä. Mitä sitten taikatilaus tekee niin kuin maksumuurin osana, niin me voidaan noissa vaiheissa olla mukana tuossa ihan siinä vaiheessa, kun esitellään se tuote. Usein meidän asiakkaat kuitenkin tekee sen itse, he haluavat sen aika näyttävästi tehdä tällaisen landing-sivun, missä on vaikka 3 eri tuotevaihtoehtoa, ja niissä voi olla joku kampanjahinta tai jotain muuta. Mutta ne voidaan tehdä myös tuolla taikatilauksen puolella, että siellä on siis sellainen tuotevaihtoehdot, näitä voit tilata, ja sitten siinä yhteydessä on se tilaa-painike. Mutta usein asiakas siis tekee näin itse, ja on paljon niin kuin näyttäviä ratkaisuja. Valitettavasti mä en tässä pitti niitä näyttää, kun ne on asiakaskohtaisia, mutta hienoja tuommoisia ländereitä on tehty, mistä pystyy tilaamaan sen median. Mutta sitten kun painetaan sitä tilaa-painiketta, niin sitten yleensä mennään taikatilaukseen. Eli se tilauslomake on sitten suoraan tuolla meidän järjestelmässä, ja siellä on myöskin tämä käyttäjätunnusten hallinta, eli siellä sitten luodaan ne tunnukset, ja se on sitten se, missä kirjaudutaan siihen mediaan sitten, ja tavallaan se oikeuksien hallinta on kokonaan sitten tilausjärjestelmässä, ja se tarkastaa, että onko tilaus voimassa, ja palauttaa sitten tälle lehden sisällönhallintajärjestelmälle ne käyttöoikeudet. Siinä voi olla paljonkin erilaisia vaihtoehtoja, mutta sanoisin, että nykyään meidän asiakkaista kaikki antaa sitten vaan niin kuin kyllä ei. On oikeus lukea digiaineistoa tai ei. Et ei ole mitään sellaista hienojakaisempaa, että sanotaan, että sinulla on oikeudet vaan urheilu-uutisiin tai jotain vastaavaa.
nämä ei ilmeisesti ole ollut niin toimivia, että se on se niin kuin kyllä ei on ollut se paras, mutta periaatteessa niin kuin teknisesti noita käyttöoikeuksia voisi jotenkin hienovaraisemminkin tehdä. Ja sitten tuonne taikatilauksen tulee se analytiikkatieto, että ketkä sitä maksumuuria on käyttänyt, ketkä sinne on kirjautuneet, paljonko sitä on käytetty. Ja sitten toi, mistä myöhemmin puhutaan, että miten toi päättyvät tilaukset, niin miten se raportti saadaan, jotta voidaan ottaa tehdä niitä yhteydenottoja. Meidän hinnoittelu menee niin, että toi maksumuurin käyttöönotto taikatilauksessa on noin tonnin projekti. Se on projekti, se ei ole vaan nappia painamalla, koska siihen liittyy just niin se asiakkaan se brändi ja se landing-sivu, että missä se landing-sivu tehdään, miten ne vaihtoehdot niistä tuotteista halutaan esittää, onko jotain kampanjoita, miten nämä tehdään, siinä kannattaa tehdä yhteistyötä, että saa parhaan mahdollisen lopputuloksen, ei ole kyse pelkästään, että tilauslomake otettaisiin käyttöön. Ja jatkuva kustannus on tuo 35 € kuukaudessa. Tämä on siis varmaan itse tosiaan sanoin, että en ole tällä alalla pitkään ollut, mutta kyllä nämä niin kuin maksumuuriratkaisut on varmaan se digitaalisen myynnin tulevaisuus, että siellä kuitenkin nyt jo lähenee niin kuin 100% tuolla valtakunnan mediassa varmaan se maksumuurista tulevat tilaukset. Puhutaan jostain 80% varmaan noissa kansainvälisissä lehdissä. Sitten toinen vaihtoehto, joka on huomattavasti helpompi, halvempi, kaikilla tavoin kytkeytyy paremmin niin kuin tähän printtiprosessiin, on toi näköislehti. Se on yksinkertaisempi tosiaan ottaa käyttöön, vaikka ei ole sellaista sisällönhallintajärjestelmää, mistä maksumuuri mihin se voitaisiin yhdistää. Tässä niin kuin, tätä mä en käy tätä kalvoa läpi enempää, mutta jos niin kuin käyttöönotoissa tämä tulee sitten tutummaksi, että miten tuo maksumuuri yhdistettäisiin siihen julkaisujärjestelmään ja miten ne tiedot aina liikkuu. Siinä on kohtalaisen monimutkainen tämmöinen flow noita miten data siirtyy sitten eri järjestelmien välillä. Mutta toi näköislehtipuoli, niin siinä meillä on oikeastaan 2 vaihtoehtoa tarjolla. Tai sanotaan, että nyt on käytössä 1 vaihtoehto, eli lehtiluukku, joka on nyt todennäköisesti kaikilla tuttu ja usealle käytössäkin. Meillä on 6 asiakkaalla lehtiluukku käytössä niin, että me hallinnoidaan tehdään integraation kautta se tilaajatietojen päivitys sinne lehtiluukkuun. Eli meillä on sellainen valmis integraatio, jossa ne aktiiviset tilaajat viedään joka yö sinne lehtiluukkuun, niin sitten siellä, ketkä pääsee sieltä sinne kirjautumaan, niin se tieto pysyy ajan tasalla. Mikä tässä itse asiassa on mielenkiintoista, nyt kun mä katsoin meidän dataa, niin siellä aktiivisia tilauksia on meidän asiakkailla noin 20 000, niin niistä vain 10% on käyttänyt niitä tunnuksia. Lehtikohtaisesti ehkä 5-20% käyttää. Eli jos sanotaan, että on 2000 aktiivista tilaajaa, niin vain 200 on siellä lehtiluukussa ne tunnukset kerran kirjautunut niillä tai aktivoinut ne tunnukset käyttöön. Se tavoitettavuus näköislehdessä niin meidän havaintojen mukaan on sitten niin luokkaa. Mutta nämä on yksinkertaisempi sitten tosiaan ja edullisempi ottaa käyttöön, että tuo integraatio on me hinnoiteltu se 500 € sen käyttöönotto ja sitten tuo ylläpito. Eli se, että se joka yö varmasti siellä pyörii. Sen pystyy myös manuaalisesti sit halutessaan päivittää niin kuin heti sinne lehtiluukkuun sen tiedon. Se on 35 € kuukaudessa. Sitten meillä on yhdellä asiakkaalla nyt käyttöönottovaiheessa tämä Textalkin Brenly, joka on sitten taas Ruotsin markkinajohtaja vähän niin kuin samassa asiassa kuin lehtiluukku. Ja siihen on sitten tulossa integraatio. Mulla ei ole oikeastaan sellaista tarkkaa kuvaa siitä, että kumpi olisi loppukäyttäjille asiakkaalle suositeltava vaihtoehto, mutta nämä on ne, mitä me ollaan tässä meidän asiakkaiden kanssa törmätty näin. Tämä oli oikeastaan mun osuus.
näistä maksumuuria ja näköislehtiratkaisusta. Ja seuraavaksi oikeastaan on sitten Siirillä on vielä mielenkiintoisempi kanava, eli tämä WhatsApp-ryhmien käyttö sitten yhtenä keinona tavoittaa lukijoita. Kiitos. Kyllä, ja myöskin löytää uusia lukijoita, eli nyt sitten meidän tuoteasiantuntija Siiri Lassila kertoo seuraavaksi tästä aiheesta ja teemasta. Ole hyvä, Siiri. Joo, hei kaikille. Mä tosiaan kerron teille WhatsApp-kanavista, mikä on uusi mahdollisuus viestiä asiakkaiden kanssa. Jos olette käyttäneet niin kuin WhatsAppia ihan arjessa, niin tämä on ominaisuuksiltaan ihan niin kuin tuttu juttu, mutta ero on siinä, että WhatsApp-kanavien kanssa voidaan yksisuuntaisesti viestiä asiakkaiden kanssa. Tarkoittaa, että asiakkaat eivät voi vastata kanavan viesteihin muuten kuin emojeilla reagoimalla. Nämä kanavat on aika uusi juttu, mutta aikaiset adaptoijat media-alalta kertovat, että WhatsAppin kautta heille on tullut enemmän liikennettä kuin perinteisestä somesta, kuten esimerkiksi Facebookista tai X:stä. Ja kuten moni varmaan tietää, niin WhatsApp on maailman käytetyin viestisovellus, ja Suomi ei ole poikkeus tässä. Jopa 83% suomalaisista käyttää sitä, ja iso osa käyttää sitä joka päivä. Tämä tekee WhatsAppista loistavan alustan niin kuin tavoittaa sekä teidän olemassa olevia asiakkaita että uusia yleisöjä. Tämä WhatsApp-kanavat mahdollistaa teille suoran yhteyden mahdollisiin asiakkaisiin. Ja olipa sitten tavoitteena kasvattaa asiakaskuntaa tai tiivistää suhdetta nykyisiin asiakkaisiin, kanavat antaa ainutlaatuisen tavan viestejä olla läsnä arjessa. Ja kanavan kautta voit lähettää linkkejä artikkeleihin, viestejä, esim. Kohdennettuja tarjouksia WhatsApp-seuraajille, äänestyksiä, kuvia, videoita ja ääniviestejä. Ja näillä WhatsApp-kanavilla on myös hyviä yksityisyyttä suojaavia ominaisuuksia. Seuraajat eivät näe teidän puhelinnumeroa eikä heillä ole suoraa yhteyttä teihin, ellei teillä ole sit WhatsApp Business-tiliä käytössä. Ja seuraavaksi meidän demo, että miten tämä kanava perustetaan, ja tämä on ihan tosi helppo homma. Eli tässä nyt näkyy esimerkiksi Helsingin Sanomien kanava esimerkkinä. Näette, että he on postannut artikkeleita, äänestyksiä ja heillä on täällä kuvaus, mitä he tekevät. Tämä on vähän erilainen puhelimen kautta, mutta perusjuttu on sama. Että tästä vaan Create Channel ja sitten tulee tällainen disclaimer, että olette yksityinen, että kukaan ja kaikki näkee teidän kanavan ja kuka tahansa voi teitä seurata. Ja tähän vaan lisätään sitten kuva, kanavan nimi ja kuvaus. Ja nämä kuvan ja sitten kuvauksen vaihtaa sitten myöhemminkin. Ja näin, nyt meillä on tämä testikanava luotu, että näin helppoa se on. Sitten täältä Channel Info, tästä voi vaihtaa kuvan ja kuvauksen. Sitten voitte asettaa, että millä emojeilla teidän seuraajat voi vastata näihin postauksiin, että voiko millä tahansa, vain näillä vai ei millään. Sitten tähän voi kanssa lisätä hallitsijoita, että jos haluatte, että useampi ihminen pääsee tilille hallitsemaan ja postaamaan. Ja sitten kanssa voitte, koska nämä WhatsApp-kanavat on sidottu tiettyyn puhelinnumeroon, että jos käy niin, että pitää vaihtaa puhelinnumeroa, niin tästä voi sitten vaihtaa omistajuuden toiselle ihmiselle. Ja tästä voi sitten tosiaan postata videoita, kuvia, äänestyksiä, ja näissä äänestyksissä voi sitten päättää, että haluuko, että ihmiset voi vastata moneen vai yhteen vaihtoehtoon. Ja sitten kerron vielä vähän tuosta automatisaatiosta.
tosiaan WhatsAppin kautta ei voi valitettavasti automoida viestejä. Jos teillä on WhatsApp Business, sen kautta voi automoida jotain viestejä, kuten poissaolo- ja tervetuloa-viestejä. Jos haluaa ihan uudisvillan automatisoida, niin siihen tarvitsee appin. Ja tämä on erilaisia palvelutarjoajia vaihtoehtoja, joita olen listannut tuohon slaidille. Ja tässä oli tämä mun esitys kanavista. Kiitos kaikille. Kiitoksia Siiri mielenkiintoisesta esityksestä ja tästä varmasti myöskin tulemme jatkossa kirjoittamaan lisää tuolla meidän blogikirjoituksissa ja taas uudelleen viittaa myöskin sinne meidän uusien verkkosivujen blogiosastoon. Siellä on mielenkiintoista uutta tietoa ja tämä esitys tosiaan tulee teille myöskin jakoon niin, että pääsette sitten katsomaan myöskin näitä Siirin puheenvuoron oleellisia kohtia ja myöskin sitten linkkautumaan tuonne eteenpäin. Sitten seuraavana mennäänkin hakuihin ja raportteihin markkinoinnin ja myynnin tukena. Tämä asia on meillä aiemminkin ollut esillä, mutta haluamme tämän jälleen ottaa esiin sen takia, koska me halutaan nähdä myöskin meidän asiakkaiden ja meidän välinen yhteistyö tapana, jolla voidaan myöskin tukea sitä asiakaspysyvyyttä ja sitten toisaalta lisätä sitä myyntiä. Ja sen takia tämä on aina oleellinen asia muistaa hyödyntää niitä keinoja, joita on käytettävissä. Eli nyt sitten meillä Mika Ryynänen hyppää jälleen kehiin ja kertoo vähän lisää hausta ja raportista. No niin, kiitoksia Jari. Ja oikeastaan tuossa on niin hienoja herkullisia asioita meillä tullut viime aikoina, että mä voisin pikkusen lähteä näyttää uudet raportit tuossa viimeisenä ja niin kuin kermana kakkujen päältä ja aloittaa vähän muista asioista siinä alla. Eli ekanakin niin me tehtiin semmoinen ihan pieni nopea muutos meidän käyttöliittymään liittyen asiakaskorttiin. Eli kun haetaan täältä asiakkaan tiedot, niin me näytetään tässä asiakkaan laskut, niin näytetään nyt selvästi, missä muodossa lasku on, onko se tavallinen lasku, onko se maksumuistutuslasku, niin edespäin. Ja sitten se laskun tila. Ja se näkyy myöskin täällä sitten, kun ollaan editoimassa. Niin täältä näkee sitten kivasti, että kun tehdään vaikka uutta tilausta asiakkaalle, että onko asiakkaalla maksamattomia laskuja ja muita, ja mitä niiden laskujen tilat on. Eli lasku on esimerkiksi erääntynyt tilassa. Aikaisemmin meillä näkyy pelkästään se maksamatta tieto, ja siitä pääteltiin sitten erääntynyt. Mutta nyt nähdään, että on vaikka karhu 1, maksumuistus 1 lähetetty, ja asiakas on saanut sen, mutta ei ole vielä maksanut. Sellainen pieni käyttöliittymä muutos. No sitten mennään seuraavaan herkulliseen asiaan ja otetaan täältä vaikka Teemu-testaaja esille, meidän testihenkilö. Ja käydään katsomassa hänen asiakaskortteja. Otetaan tästä vaikka esille. Niin meillä on nyt täällä asiakkaan tiedoissa niin mahdollista laittaa laskun kieli paikalleen. Eli me voidaan todella nopeasti tuottaa erilaisia eri kielillä olevia laskupohjia. Ja nyt minulla on esimerkiksi tällä hetkellä järjestelmästä löytyy suomi, englanti, espanja, ruotsi. Ja swahilin meinasin tehdä tähän demoon, mutta oli yksi toinen ad hoc tuossa aamulla, niin ei ehtinyt vielä tehdä, mutta swahilikin on tulossa. Eli asiakkaan laskun kieli on englanti, joka tarkoittaa sitä, että käytännössä kaikki laskut, mitkä tästä eteenpäin asiakkaalle lähtee englannin kielellä. Ja jos käydään katsomassa sitten, otetaan tätä laskut näyttöä ja otetaan tätä joku lasku tästä vaikka esille. Katsotaan, mikä täällä on laskun kielenä. Laskun kielenä on englanti tässä laskussa. Ja nyt kun mä tulostan tämän laskun, niin sieltähän se sitten tulee englannin kielellä hienosti. Kaikki on käännetty englanniksi. Asiakkaan tarvitsemat tiedot. Ja sitten tietenkin, kun mä vaihdan täältä kieleksi espanja, sehän on hyvin käytetty kieli, niin täältä kun otetaan uusi lasku, niin heti huomataan, että siellä on espanjan kieleltä löytyy laskut. Ja tämähän sitten tarkoittaa käytännössä myöskin sitä, että kun lähetetään asiakkaalle vaikka sähköpostilla laskuja, niin täytyy ne pohjat olla käännettynä eri kielille. Eli huomioidaan siinä sitten se kieli. Eli käytännössä niin meille yhteydenottoon niin me otetaan sitten siinä, että miten se kielistys tehdään. Mihin kaikkialle pitää sitä espanjaa tai englantia tai ruotsia laittaa. Ja jos on toiveita eri kielistä vielä, niin meille vaan tietoa. Sitten mä näyttäisin tuosta rivi-ilmoituksesta
pienen demon. Mä otan täältä Teemu-testaajan ja mennään tekemään hänelle myyntiä. Ja meiltähän on tulossa tässä ihan lähiaikoina, kovasti on kyselty ja kovasti tehdään ja testataan ja vielä tuotteistetaan, niin tämmöistä työkalua, millä asiakkaat pystyy itse jättämään ilmoituksia. Esimerkiksi riivi-ilmoitusta, synttäriä, kuolinilmoitusta. Asiakas tekee koko ilmoituksen netissä, maksaa sen netissä verkkomaksuna ja siitä tulee sitten valmis julkaisukelpoinen PDF, joka voidaan suoraan sitten lehteen laittaa. Niin, tässä on oikeastaan pikkusen sitä niin kuin ensivaihetta, että miten se käyttöliittymässä toimii, ihan jos lähdetään tekemään käyttöliittymän kautta riivi-ilmoitusta. Mä klikkaan, nyt mulla on täällä Teemu-testaaja valittuna ja on myynti ja mä lähden tekemään hänelle ilmoitusvarhosta. Mä otan täältä kanavan ja sitten mä otan, että tehdään riivi-ilmoitus. Ja mä valitsen täältä vielä, että se on myytävänä osio. Ja nyt mä tallennan sen ja mä menen uudestaan katsomaan. Tuosta täytyy tuo tallennusvaihe tehdä, jotta saadaan ilmoitukselle ilmoitusvarausnumero, mitä sitten käytetään jatkossa. Ja meillä näkyy täällä nyt tämmöinen kuin avaa rivi-ilmoituksen muokkaus, koska on rivi-ilmoitusta myydään. Mä klikkaan sitä, aukeaa uusi ikkuna, katsoin, että näkyykö se teillä. Ja sitten ruvetaan tekemään ilmoitusta ja otan täältä nyt ihan copy-pastellani mun suosikkiasian, eli oman lentokoneen myynti-ilmoituksen, mutta en ole kyllä myymässä. Ja ei muuta kuin klikataan tuosta luo PDF, niin nähdään, että minkä näköinen olisi tulossa. Mä voin vähän täältä sitten lihavoida tekstejä, laitetaan noin ja laitetaan tuo vaikka kursivoidolla vielä ja katsotaan, miltä se nyt näyttää näin. Ja sitten tietenkin niin halutaan kuva myöskin ilmoitukseen. Mä klikkaan, että kuva on ilmoituksen yläreunassa. Sitten mä klikkaan lisää kuvaa ja sitten mä käyn täältä kaivamassa sen kyseisen lentokoneen näin. Ja sitten mä voin pikkusen vielä täältä tietenkin rajata eri lailla alueita. Otetaan vähän noin ja katsotaan, että se lentokone tulee siihen keskelle. Ja sitten vaan rajaa. Ja katsotaan, miltä se nyt näyttää. Aika hyvältä. Mä laitan vähän korkeutta, niin sitten se mahtuu tuon kivasti yhdelle sivulle. Ja hinta 133,84, eli se laskee automaattisesti leveydestä ja korkeudesta se hinnan. Jos mä pikkusen kasvatan korkeutta täällä, niin me huomataan, että sitten toi hintakin vähän muuttuu. Ja ei muuta kuin tallennetaan ja katsotaan, mä otan tuosta päivitä sivu, niin täältähän se ilmoitus sitten löytyy kyseisestä ilmoitusvarauksesta ja tietenkin kaikista muista paikoista, missä näytetään ilmoitusvarauksen tiedostoja. Niin sieltä löytyy tämä kyseinen äsken tehty PDF-tiedosto. Ja tämä on ihan sitten painokelpoinen suoraan sinne lehteen. Ja todellakin niin hyvin nopeasti päästään nyt siihen tilanteeseen, että annetaan asiakkaalle ihan oma mahdollisuus luoda tämmöisiä ilmoituksia ja maksaa samalla. Ja tuossa me jo nähtiin, mikä se ilmoituksen hinta on ja saadaan se aito PDF, joka pudotetaan sitten lehteen. Näin. Sitten mä puhun niistä raporteista, mistä se Jari aloitti. Näytettiin muut alle. Niin todellakin täältä asiakkailta tulee paljon toiveita erilaisista raporteista ja hirveän hyviä asioita. Ja mehän tehdään niitä mielellään ja tehdään sitten, katsotaan sen kyseisen asiakkaan kanssa, että homma toimii hienosti ja sitten me laitetaan niitä kaikille näkyviin. Eli versiotiedotteessa sitten lukee, että tämmöistä uutta on tullut. Ja nämäkin asiat, mitä mä äsken näytin, niin nämä on siellä versiotiedotteesta myöskin löytyy. Ja katsotaan tästä paria uutta raporttia. Niin, no tietenkin, no oikeastaan 3. Eli voimassa olevat tilaukset raportteja, jos katsoo, niin tästä saadaan ihan silmän räpäyksellä tieto meidän tilauksista. Mitä tilauksia Taikanakassa on? Mitkä niiden määrät on ja määrät yhteensä? Kiva koontinäyttö tämän hetken voimassa olevien tilausten tilanteesta lehdessä. Tuli silmänräpäyksessä. Sitten mä voin sieltä vielä vähän muuttaa sitä raporttia niin, että mä laitan tuohon, että laitan ruksi, eli näytä Excelissä enemmän tietoa. Mä otan Excelissä ulos kyseisen raportin. Ja nyt kun katsotaan sitä
Katsotaan, että Excel näkyy teille. Näkyy ja vähän suurentelen. Niin täältä löytyy nyt ne samat asiat, mutta niin, että näytetään aidosti se kyseinen tilaus, mikä on voimassa, ja sitten sen tilaajan tiedot. Ja tätähän voi käyttää sitten vaikka mihin raportointi, jos haluaa. Pitkä Excel-lista. Eli tarkemmin avattuna voimassa olevien tilausten tiedot. Noin, katsotaan seuraavaa. No nyt on tämmöinen kuin passiivit tilaukset raportti. No otetaan tuosta, näytän raportin kuvaus. Ja mä voisin itse asiassa laittaa tuosta ruksit päälle ja tee raportti, niin ohjelma lähtee tekemään sitä raporttia. Eli kyseessä passiivit tilaukset raportti, mihin haetaan kaikki tilaukset, jotka on päättynyt kyseistä aikaa aikaisemmin, eli eivät ole voimassa. Ja sitten mä laitoin ruksit vielä kohtiin, että poistetaan markkinointikieltoiset, poistetaan kuolleet sairaat, joilla on taloudellinen syy peruutuksen syynä tai on maksamatta päättynyt. Eli nämä on sellaisia ehtoja, mitkä tilauksiin voidaan laittaa päälle. Eli tilaus päätetään vaikka taloudellisen syyn perusteella. Ja sitten minulla on täällä tämmöinen ruksi kuin, että poista tuplia sähköpostilla, puhelinnumerolla, osoitteella ja nimellä. Ja tämä toiminto hidastaa hakua huomattavasti, mutta kuten huomasitte, ei liian kauan kestänyt tämä haku. Niin nyt käydään hakemassa, kun me ekana haetaan haululla nämä tilaukset, jotka on päättynyt, ja löydetään sitten sieltä tilaaja, jonka sähköposti on esimerkiksi näin. Niin ohjelma käy nyt hakemassa tällä kyseisellä sähköpostilla niin uudempia tilaajia, jotka on eri henkilöitä. Eli tällä pystytään välttämään niitä, että kun meillä on rekisterissä tyypillisesti tuplia, niin pystytään sitä tuplaongelmaa välttämään. Koska usein esimerkiksi niin puhelinnumero on tuplalla sama, tai sähköposti on sama, tai sitten on etunimi, sukunimi, osoite on sama. Niin tällä toiminnalla karsitaan sitten ne tuplat veke. Asiakas ei sitä tiedä, että hänellä on tupla meidän rekisterissä, mutta tällä me saadaan kivasti se veke. Ja tässä me nähdään, meillä on tässä demoympäristössä näköjään tosi paljon tuplia, niin me nähdään vielä, mitä ne tuplat on. Eli näitähän me voitaisiin käydä siellä rekisterissä vielä siivoamassa. Eli mentäisiin hakemaan vaikka tällä sähköpostilla, käydään hakemassa niin rekisteristä tietoa ja huomataan, että niitä löytyy 2 kappaletta ja todetaan, että se on tupla, ei muuta kuin pois. Ja tietenkin raportti tulee ulos, raportti, joka käydään katsomassa, niin mitä sieltä löytyy, niin täältähän löytyy nyt se passiivien lista, eli henkilöillä, joilla ei ole tilausta tällä hetkellä voimassa. Ne on passiiveja. Ja näille sitten voitaisiin tehdä markkinointitoimenpiteitä, että vähän vaikka karsitaan tätä vielä Exceliä ja laitetaan sitten puhelinmyyntiin, että soitelkaa. Että nämä on lehden tilaajia ollut, mutta ei ole tilausta enää voimassa. Myydään lisää. Noin. No sitten vielä katsotaan tuosta 3. raportti, joka on tämmöinen kuin aikavälillä päättyneet tilaukset. Niin tätä raporttia me käytetään silloin, kun halutaan tehdä esimerkiksi soittolista tai markkinointilista niille tilaajille, jotka on ollut meidän tilaajia, mutta niiden tilaus on päättynyt tietyllä aikavälillä, esimerkiksi edellisen kuukauden aikana. Oletuksena tulee edellinen kuukausi. Ja nyt kun mä klikkaan täältä, teen raportti, se tulee hetkessä, tulee raportti, ja tätä raporttia hyväksi käyttää, niin me nähdään, että täällä on tilauksia, jotka on loppunut. No, meillä on kestotilaukset, ei ole jatkunut, niin sen takia ne näyttää myöskin tässä loppuneissa tilauksissa. Mutta käytännössä kaikki määräaikaiset tilaukset löytyy täältä. Ja sitten tietenkin löytyy niitä tilauksia, jotka on kestotilauksia, jotka on peruutettu. Ne näkyy myöskin tästä listasta kivasti. Ja yhtä lailla tätä listaa vähän karsittaisiin, otettaisiin ylimääräiset pois ja laitettaisiin sitten asiakkaalle soittolistaa tai myyjälle soittolistaa, että nyt voidaan soitella. Eli nämä on oikeastaan niitä uusia raportteja ja sitten tietenkin kaikkia näitä jaksotusraportteja me ollaan kovasti paranneltu ja käsitelty, että niitä kanssa kannattaa käydä katsomassa sitten läpi. Ja sanoisin, että viikoittain tulee uusia raportteja, niin me laitetaan niistä tietoa sitten siihen meidän versiopäivitykseen, että
nyt on tämmöinen raportti tulossa. Ja kiitoksia kovasti teille, kun olette laittanut meille näitä hienoja kommentteja ja ollaan saatu tehtyä näitä raportteja sitten tuotantoon saakka. Kiitoksia Mika sinulle tästä puheenvuorosta. Joo, tosiaan niin kuin meillä on myös ollut, aina haluamme sen sanoa, että meille tärkeintä on kaikki se tieto, mitä me asiakkailta saamme, ja yhdessä asiakkaiden kanssa tätä palvelua me kehitämme eteenpäin. Ja näin on kyllä tähän mennessäkin käynyt, ja varmasti jatkossakin teidän hyvät ideat auttaa meitä edelleen kehittämään tätä meidän palvelua ja tuotetta eteenpäin. Ennen kuin mennään teidän kysymyksiin, siellä on muutamia ihan hyviä kysymyksiä tullut, niin voisin ehkä kuitenkin vielä sen verran tästä ottaa esiin meidän tukikanavaa. Jaanpas tuosta näyttöä pieni hetki. Tukikanavamme, jossa on tosiaan nyt sitten viime kesän aikana olemme tätä uudistaneet ja koko ajan me kehitämme tätä myöskin eteenpäin. Yksi asia, joka tänäänkin on tullut esiin täällä, on versiotiedotteet. Eli nyt täällä kohdassa uutiset löytyvät kaikki ne viimeisimmät versiotiedotteet, joissa esimerkiksi nyt sitten näkyy ne kaikki uudistukset, joita sitten ohjelmaan teemme. Niitäkin uudistuksia, joista myöskin tänään on puhuttu. Tänään esimerkiksi Mika esitteli rivi-ilmoitustyökalua, eli täältä löytyy nyt vaikkapa siihen liittyvää tietoa, eli tämän asian osalta oleva versiotiedote. Ja kaikki versiotiedotteet myöskin sitten historian osalta tallentuvat tänne. Mutta muiltakin osin tietysti tämä meidän tukikanava on sellainen, jota ehdottomasti kannattaa hyödyntää. Ja mielellään otamme teiltä myöskin palautetta vastaan siihen, että mitä täältä puuttuu ja mitä tänne kannattaisi ehkä tuoda lisää. Mutta sitten hei, teidän kysymyksiin. Täällä on tullut muutamia kysymyksiä teiltä nyt sitten. Eli luen täältä muutamia kysymyksiä. Katsotaan, mitä tänne on tullut. On kysytty, onko meillä integraatiota lehtikierron kanssa? Lehtikierto on minulle ainakin tässä tilanteessa nyt tuntematon kumppani meille. Onko Mika teillä kummallakaan tietoa lehtikierrosta? Ei ole mulla. Joo, lehtikierto.fi-palvelun kanssa ei ole ollut integraatiota, eikä oikeastaan olla tosiaan törmätty tähän mennessä, että olisi kyselty, mutta selvitetään. Joo, selvitetään joo, ja ehdottomasti voidaan tässä sitten keskustella lisää ja katsoa, että minkälainen se mahdollinen toteutus pitäisi olla. Seuraava kysymys täällä on, voiko WhatsApp-ryhmän luoda taikatilauksen tilaajille, joilta on tiedossa puhelinnumero? Osaatko Siiri vastata? Joo, siis nämä kanavat on ne on avoimia, että sinne voi kuka tahansa liittyä ja kuka tahansa ne voi löytää, että sinänsä ei voi lisätä ketään. Voi tietysti lähettää linkin ja teidän kanavilla, somessa ja lehdessä kertoa, että tällainen on olemassa, mutta ei sinänsä voi perustaa ryhmää tämän kautta. Jos haluaa ryhmän perustaa, niin täällä on tällainen communities-vaihtoehto, tai sitten jos haluaa lähettää viestejä tietyille henkilöille, niin sitten täällä on broadcast list-vaihtoehto, jonka kautta voi lähettää saman viestin monelle ihmiselle. Mutta kanavat ei ole tällainen sinänsä ryhmä, vaan ihan avoin viestintäkanava. Kiitos Siiri. Kysytään myös ja yritysasiakkaalle oma ryhmä, eli jos halutaan luoda eri ryhmiä, niin sehän on mahdollista tietenkin tuolla luoda. Sitten yritysasiakkaille oma ryhmä ja tilaajille oma ryhmä, eikö niin? Joo. No sitten täällä on kysymys esitetty laskun kielestä. Ilmeisesti eikä Mika nyt niin, että tämähän ei nyt vielä näy kaikille asiakkaillemme tämä laskun kielen vaihto, vaan se pitää tietysti aktivoida asiakaskohtaisesti näkyviin, kun kysymys täällä liittyy siihen, että asiakaskortilla ei ole laskun kielen valintakohtaa vielä näkyvissä, niin tämähän on se syy, eikö niin? Joo, kyllä. Eli meille on tieto siitä, että halutaan ottaa esimerkiksi ruotsin tai englanninkielinen laskukieli käyttöön, niin me autetaan sitten siinä, että mihin kaikkialle pitää näitä kielistyksiä tehdä. Eli esimerkiksi kun järjestelmästä lähtee paljon automaattisesti laskuja eteenpäin, niin tietenkin näihin kaikki automaattiviesteihinkin täytyy sitten saada se laskun kieli vastaavasti esimerkiksi englanniksi.
niin kerrotaan sitten asiakkaalle, että mihin kaikkialle pitää käännöksiä tehdä. Mutta tietenkin tekoäly on nykyään aivan käsittämättömän hieno kääntämään asioita, niin se on hyvin pitkälle sitä copy-paste-touhua se kääntäminen. Ja eikö niin, tuossa hyppään muutaman kysymyksen yli, palaan niihin hetken kuluttua, mutta nämä raportit, jotka myöskin tässä oli uusia, niin sama juttu, eli voidaan aktivoida teille näkyviin, niin sitten pystytte niitä hyödyntämään, ei ole suoraan niin kuin heti kaikella näkyvissä, vaan sitten aktivoidaan ne teille myöskin sitten näkyviin, jotka niitä haluavat. Joo, oikeastaan raportit voidaan laittaa kaikki saman tien näkyviin, että meillähän on sinne käyttäjätunnukseen sidottu, että minkälaisia raportteja milläkin käyttäjätunnuksella näkyy, niin voidaan laittaa sinne pieni info, että miten niitä aktivoidaan sitten, että halutaanko kaikille käyttäjätunnuksille vai vain tietylle. Eli yrityksen admin tekee niitä määrityksiä. Voiko Mika rivi-ilmoituseditorilla niin kuin muokata asiakkaan lähettämää valmista ilmoitusta, jos siinä on esimerkiksi kirjoitusvirhe? Joo, eli siinä vaiheessa, kun otetaan käyttöön tämä asiakkaalle suunnattu työkalu, millä asiakas voi itse tehdä niitä rivi-ilmoituksia, niin siinä on nimenomaan ideana se, että me kerätään se kaikki data, mitä asiakas syöttää käyttöliittymässä, ja myöskin se data ja tämä lopullinen PDF niin on järjestelmässä, jolloin kun valmista PDF:ssä huomataan lehden toimituksessa, että siellä on selvä kirjoitusvirhe, tämä lentokone myydään liian halvalla, niin sitä pääsee sitten muokkaamaan. Eli päästään takaisin tavallaan sieltä taikatilauskäyttöliittymän kautta, päästään rivi-editoriin takaisin ja pystytään vielä muokkaamaan sitä ilmoitusta. Eli pystyy. Ja täällä oli myös jatkokysymys tuohon, mihin oikeastaan jo vastattiinkin, että aktivoidaan nämä raportit nyt näkyviin kaikille, niin että kaikki pystyvät niitä hyödyntämään, eli nämä uudet, mitä tuossa oli näkyvissä. Sitten täällä oli vielä kysymys tällaisesta, että olisiko mahdollista saada määräaikaisten tilausten huomiotoiminto, eli 1 viikko ennen kuin tilaus päättyy, tulisi taikatilaan huomioasiasta. Jonkunlainen huomioikkuna tai vastaava. Ihan hyvä ajatus ja idea kyllä. Mites Mika sanot, miltä tämä kuulostaa? Joo, kyllä. Eli tämmöisiä toimintoja, eli asiakkaan tilaus päättyy ja siihen halutaan reagoida, niin tämmöisiä automatiikkojahan meillä ei vielä ole. Mutta nyt kun meidän asiakkaat toivotte niitä, niin esimerkiksi tämmöinen voidaan hyvin laittaa sinne päälle. Laitetaan ihan tuonne asetuksiin ruksi, että tämmöinen asetus on käytössä. Ja silloin niin joka yö, kun meillä menee palvelemaan erilaisia ajoja, niin se ajo myöskin tutkii näin, että jos on määräaikainen tilaus ja se on päättymässä tiettynä aikaikkunana, esimerkiksi viikko aikaisemmin tai kuukauden aikana, niin siitä saadaan kyllä sitten huomio hyvin helposti laitettua. Että kiitos kysymyksestä, että laitetaan mahdollisimman pian toimimaan. No niin, hei, kiitoksia teille kaikille oivista kysymyksistä ja kiitoksia myöskin siitä, että olette tässä paikalla. Nyt on vielä muutama minuutti aikaa, jos joku haluaa nopean kysymyksen esittää, niin se on mahdollista, mutta niitä voi tosiaan meille esittää myöskin sitten jälkikäteen olemalla yhteydessä meihin sitten vaikka tuohon meidän tukiviestikanavamme kautta. Lyhyenä yhteenvetona tästä tämän päivän tilaisuudesta meillä oli hyvinkin, sanotaan, vähän erityyppisiä aiheita tänään. Aloitimme siitä, että käytiin läpi aiheita, jotka nyt sitten tällä kertaa liittyvät siihen jakeluun. Siinäkin erilaisia tapoja, eli tämä perinteinen jakelu, minkälainen esimerkiksi muoto voisi olla tapa, jossa sitten mahdollistetaankin se, että lehden tilaaja hakee sen lehden itse sieltä toimituksesta. Ja sitten tietysti se asia, joka tulevaisuutta kovinkin meillä nyt sitten koskettaa kaikilta osiltaan, on erilaiset digitaalisen jakelun muodot, joita sitten Kukkosen Mika tuossa esitteli. Sitten tietysti erittäin mielenkiintoinen asiakokonaisuus oli tämä WhatsApp, jonka Siiri meille ja teille esitteli, ja sen mahdollisuudet nyt sitten nykyasiakkaiden aktivointiin ja myöskin uusien asiakkaiden, uusien tilaajien saamiseen. Sitten käytiin läpi erilaisia toimintoja ja erilaisia raportteja ja todettiinkin, että aktivoidaan niitä teille nyt sitten tässä käyttöön. Tässä tämän päivän teemat ja asiat ja seuraava tilaisuus on nyt sitten vielä edessä tuossa jonkin ajan kuluttua. Oliko täällä vielä joku kysymys tullut? Okei, täällä oli vielä pari kysymystä.
Eli täällä on esimerkiksi tämmöinen kysymys, kun miten maksettu ilmoitusmaksu saadaan palautettua asiakkaalle, kun ilmoitus ei täytä julkaisun edellytyksiä. Oli täällä tällainen kysymys vielä tullut tässä ihan loppumetreillä. Keritäänkö tähän vielä vastaamaan? Ehdottomasti keritään. Jos ei ehditä, niin sitten kerrotaan jatkossa lisää. Joo, eli siellä niin kuin Paytrailin puolellahan on mahdollisuus sitten palautella rahoja. Eli jos asiakas on sen verkkomaksuna maksanut sen ilmoituksen rahan 50 €, niin käytännössä niitä aikatilauksesta me ei pystytä rahoja palauttelemaan asiakkaan tilityksen. Asiakkaalla on jo mennyt, eli teille. Mutta esimerkiksi Paytrailissa tai Vismapayssä, niin siellähän on omat toiminnot sitten tämmöisen rahan palauttamiseen, niin sitä kautta se palauttaminen sitten pitäisi tehdä. No sitten on vielä kysytty täällä, että olisiko mahdollista saada tilaajille mahdollisuus laittaa huomio päälle tulevaisuuteen. Esim. Silloin, jos tilaaja haluaa pitää kesätauon tilauksessa, hänen pitäisi ottaa yhteyttä taas syksyllä. Joo, kyllä. Itse asiassa tämmöisiä niin kuin huomioita, että pitää tehdä jotakin, niin tuossa pari viikkoa sitten jonkun kanssa näistä juttelinkin, ja ihan hauskoja ideoita oli siinä. Oli justiinsa tätä, että voidaan vaikka 3 kuukauden päästä sitten asiakkaalle laittaa, että nyt olisi tämmöistä ilmoitusta tarjolla, että haluatko sen lehteen, että yksinkertaisemmillaan se on sitä, että asiakaskortille laitetaan uusi teksti-ikkuna ja siihen viereen päivämääräkenttä ja tallennetaan, ja kyseisenä päivämääränä se nousee sinne huomioihin, tämä kyseinen viesti asiakkaan tietojen kanssa. Niin tässä itse asiassa puhutaan aika lailla samoista asioista, ja voisin tuosta olla yhteydessä kysyjiin vielä ja vähän kysellä, että miten se haluttaisiin toimimaan, mutta pieniä asioita tehdä, että ihan mielellään kyllä näitä tehdään. Joo, erinomaisia huomioita, ja tämä on juuri sitä, mitä me arvostetaan tosi paljon, että me saadaan tällaisia ideoita, joilla me voidaan kehittää tätä palvelua edelleen eteenpäin ja teille hyödyksi ja tukemaan sitten teidän tilaajien ja teidän välistä dialogia. Hei, kello on 11. Meillä oli hyvin kattava, mielenkiintoinen sisältö tänään webinaarissa. Vielä kerran kiitoksia teille kaikille osallistuneille, ja mielellään käymme dialogia teidän kanssa. Tänä vuonna tulemme järjestämään vielä yhden webinaarin tuossa myöhemmin lähempänä loppuvuotta, todennäköisesti siellä joulukuun alkupuolella jossakin kohden. Palaamme siihen aikatauluun ja sen webinaarin sisältöihin vielä erikseen. Tulette tietenkin saamaan meiltä myös meidän newslettereitä. Käykää aktiivisesti seuraamassa meidän blogikirjoituksia ja muistakaa käydä myös tsekkaamassa tuolla tukikanavassa noita versiotiedotteita. Oikein mukavaa viikonjatkoa teille kaikille ja kiitos paljon.